Kyllä tässä on tosi jyrkkää jo tässä vaiheessa. Otetaan tässä 70 metrin loppuäänettä. Ja noin lipot tuolla. Näkyyks tästä? Tossa. Moikka ja tervetuloa uuden Puhutaan pyöräilystä -jakson pariin. Hei, tänään olisi sitten Helsingin huiput porukkalenkki vuorossa. Mä tiedän, että siellä on muutamia ihmisiä tulossa, vaikka ulkona oli lunta tänään aamulla, että isot pointsit heille, jotka on ollut tarpeeksi uhreina lähteä tänään haastamaan elementtejä. Mut joo, mä otan tässä nyt pyörän alle, mulla on reitti ladattuna ja otetaan nokkakoti vuosaa tässä vaiheessa. Hyvät kävijät. Moi. Ajoissa. Ainakin yksi lenkkikaveri, joka oli viime kerrallakin mukana, niin saatiin tänään mukaan. Et en ole yksin ajamassa, mutta chatissa oli muitakin tulossa. Mutta Venäjällä nyt täällä Vuosaaren lasipalatsissa siihen, että saadaan sitten muitakin mukaan tänne lenkille. Jännä tää sää kyllä. Tosi tommonen kylmä, mutta kaunis sää. No niin, täällä ollaan nyt 6 hengen voimin. Ja kello on aika lailla 11. Ei me nyt varmaan tätä pidempään odotua. Mä veikkaan, että tässä on nyt maksimi, mitä saadaan ihmisiä mukaan. Mut joo, tänään lenkki Helsingin huiput. Käydään Helsingin korkeimmilla paikoilla. Mä ajattelin, että kysyn aina jokaisen huipun kohdalla, että joko väsyttää. Mitä? Jos vastailette sitten aina ja katsotaan, että Malmin kartanon Taivaskallion kohdalla, että minkälainen fiilis ihmisillä on. Koitetaan vähän väsyttää jalkoja, mutta mennään semmoista vauhtia, että kaikki pysyy mukana kuitenkin. Ei mitään sikailua luvassa, mutta nousta saa vähän se. Ensimmäisenä mennään tuonne Vuosaaren huippuun kohti. Ja siinä on muistaakseni sillä tavalla, että siellähän ei oikeasti pyörällä saa, niin kyllä me varmaan ainakin saadaan pyöräiltyä ylös, mutta ehkä mahdollisesti joudutaan ehkä taluttaa alas, jos on niinku liikennettä siellä, niin ei aiheuteta pahennusta ihmisten keskuudessa. Siellä on vielä yksi. Sitten saavutaan ensimmäiselle huipulle. Meitä on 7 ihmistä mukana ja lähdetään valloittaa ensimmäistä huippua ja katsotaan, että mikä ihmisten vointi on sitten, kun päästään tuonne huipulle. Se on tuolla ylhäällä. Lähdetään ajaa. Kivasti tulee porukkaa perässä. Noustaan tänne pian huippua kohti. Tänne kivasti tullut nykyään tiet, mitä ajetaan. Täällä ollaan nyt sataman kohdilla. Tää oli vasta ensimmäinen pikkunyppylä. Seuraavaksi lähdetään tonne mäkeen. Tällaista reittiä pyrsi komot tällä kertaa tänne lehtiä keskelle. Tää oli oikein kunnon seikkailureitti. Ollaan täällä Vuosaaren huipulla. Tässä vaan varmasti ujotellaan ylös ja etsitään täältä fiksuja tapa jatkaa matkaa sitten. Tapa on hienon näköistä. Joo. Tää on huippu. Helsingin huippu. Eli ei väsytä vielä. Ei. Helppo homma. No mut ei, lähdetään ottaa seuraavaa mäkeä sitten. Täällä on niinku mun mielestä melkein parempi ruska kuin Lapissa. Kuulin, että siellä meni aika nopeasti tänä vuonna ruska ohja. Helpommalla pääsi, kun tuli tänne Vuosaareen. Me tultiin semmoisen kohtaan, missä en todellakaan ollut aikaisemmin. Eikö me ollaan nyt jossain Jakomäen kallio. Joo, Jakomäen kallio. Me ollaan yhtä korkealla kuin Vuosaaren mäki, mutta tässä on taloja ympärillä ja jotenkin tämmönen niinku tulti, tää oli tämmönen tosi salakavala nousu tänne. Mikä on porukan jaksaminen tällä hetkellä? Kyllä tää on joku
Joo. 60 metriä vielä pärjää. Jos se tässä on joku vanha rantakivikko, mikä on muistomerkki ajasta, jolloin tää on ollut joku Jordian meren tai mikä se on, niin saari. Niin. Tuntuuko se? Se oli 15% korkeimmilla nousu. Kyllä vähän niin kuin pitikin tuntuu. Joo, ja mulla ei 50 takana, niin... Niin. Aika... Kivikossa ollaan. Tämä tuntui sitten, kun loppuun puutti kokonaan. Joo. No niin. Lenkin ensimmäiset nyppylät Itä-Helsingissä alkaa olemaan poljettu. Eli ensin mentiin Vuosaaren huippu. Sitten käytiin Kivikossa, Jakomäessä ja sitten tuossa Mustavuori, Jakomäki, Kivikko. Ja nyt aletaan vetää Viikkiä ja Paloheinää ja Malminkartanoa päin pikkuhiljaa. Muistaakseni tässä ei nyt välissä tullut ihan hirveästi mitään nousuja, joka on ihan hyvä, koska tässä on kyllä lämpö tullut lihaksiin tässä vaiheessa ihan mukavasti kyllä. Porukka jaksaa hyvin, meitä on kaiken ikäistä mukana ja porukka vetää tosi sitkästi mäki ylös ja sää on tosi kaunis. Mutta ei muuta kuin jatketaan eteenpäin. Tässä oli tämmönen pidempi siirtymä noiden kahden paikan väliltä ja nyt aletaan tulla tän Pakilan läpi keskuspuistoon ja on kyllä hienot syksyn värit tänään, mutta nyt aletaan nousta. Sitten lähdettiin nousemaan päivä yhtä jyrkintä mäkeä, eli Paloheinän huipulle. Sen jälkeen voisi käydä vähän kahvilla ja nautiskelemassa siitä. Mut hyvin jaksaa porukka. Kaikilla löytyy mäkinousuvaihdetta tässä vaiheessa. Mutta tähän ei ole vielä tässä vaiheessa mitään, mutta sitten kun tuossa tulee pian se 90 asteen käännös, niin siinähän vaiheessa tämä muuttuu vasta mukavaksi. Tässä kohdassa se mäki alkaa jyrkentyä aika kovaa, mutta porukka vaan vääntää. Huomaa kyllä omasta mäkijalasta, että vähän enemmän tätä saa sitten pakko ottaa varmaan tämän swift käyttöön. Mutta ei siinä mitään. Jatketaan. Joka nyt alkaa olemaan väsyneitä. Hapottaa. Niin jollain sen tähän hapottaa. Mulla ainakin. Kyllä. Upeat on maisemat. Vähän jotain pikkuista syötävää voisi ottaa tässä vaiheessa. Sitten vähän niin kuin päivän loppuvastusta. Kaikki muut nyppylät tähän mennessä on ollut 60 metriä korkeita, niin nyt tullaan 90 metriä. Saadaan testattua, että minkälaiset pyöreä välitykset meillä on. Ja on se varmaan vähän jaloistakin kiinni. Niin justiin, että se on. No ei se periaatteessa sit paljon korkeampi ole kuin noin muutkaan, mutta... Eihän me merenkiintoista lähettyä jo muille. Niin. Tää on kyllä. Nätin näköinen nyt, kun on syksyn väreissä. Ei sitä paljon pääse pian nauttimaan, kun sitä lähtee polkea ylös. Kaikille pahoittelut. Aika ikävän näköistä nousua, mutta mikä me tästä nousta. No niin, ensimmäinen Malminkartanon Rekkamäen noususta hoidettu. Pian käännytään sitten sinne viimeiselle nousulle. Se vasta raskas onkin. Mihin mä oon
mihin soppaan mä meet oikein on laittanut. Noniin. Täällä tää viimeinen nousu nyt sitten on. Tän jälkeen on enää taivaskallio jäljellä. Tän kun painelee tästä nyt sitten kunnialla maaliin, niin alkaa olla loppu sitten ihan vaan loirottelu maaliin. Kyllä tässä on tosi jyrkkää jo tässä vaiheessa. Aletaan olla jossain 70 metrissä loppu äämettä. Ja noin liput tuolla. Näkyyks tästä? Tossa. Ja näin. Kalaperillä. Aivan mahtava fiilis. Hapottaako vieläkään kenelläkään? Ei niin kauheasti. Ei, tää oli oikeastaan ihan fiksu, kun tätä reittiä ajettiin. Ei se kivaa ollut, mutta... Siis päästiin välillä vähän alaspäin, niin saatiin enemmän. Niin. Enemmän nousu. Mitä se mittari näyttää? Onko se 91? 93. 93. Ja se on varmaan 91 ihan oikein. Se voi heittää pikkusen, mutta totta puhuit, että ylhäällä ollaan. En ole uskonut. Kyllä. No niin, nyt aletaan olemaan kohdassa, missä käännetään sitä taivaskallia viimeiselle nousulle ja siitä tätä porukka lähtee sitten omille teilleen, mutta katsotaan tästä vähän sitten. No niin. Juu. Tää on helppoa mäkeä. Kaikille loppuu hyvä mieli. Tässä mä mietin joskus, että tää voisi olla ihan hauska semmonen ylämäkikisa. Tässä on semmonen feikki huippu vaan. Sinne vielä. Oi, oi. Sitä alkaa vähän. Nahat mies. Nakit ja puus ja kaikkea muuta mukaan. No niin, onko kukaan vieläkään väsynyt? Ei myönnetä. Koko homma uusiksi. Onko kukaan ollut missään vaiheessa väsynyt? Kyllä. Tässä oli nyt viimeinen mäki, Helsingin huippu, ja viimeinen, mikä mä ajattelin, että olisi ollut se, että oltaisiin käyty korkeimmassa oikeudessa, mutta se menee vähän säätämiseksi tässä näin. Niin, kiitos vaan kaikille. Joo, kiitoksia. Oli hienoa. Joo, sä et suosi meitä tällä kertaa. Näitä lisää vaan. Joo, kyllä. Joo, tästä voi kaikki sitten niin kuin etsiä oman mieleisensä reitin. Omaan mieleiseen suuntaan. Kiitos. No niin, tällainen reissu tällä kertaa. Ehkä kokonaisuudessaan joku 45 kilsaa tuli ajo alle. Ja mitä tosi ihmiset sanoivat, että 700 metriä nousuu. Niin ihan mukava reissu ja kivat säät ja olosuhteet saatiin tälle päivälle.
ensi kerralla sitten jotain muuta. Laittakaa kanava tilaukseen, painakaa peukkuun ja pitäkää ketjut kireellä. Moikka! Basilla.